chatti 9.10. Tässä torstaina töistä päästy ja siitä huomenna lähettäis sitten Puolaan. Pitäis vähän pakata ja näin huomenna aamulla 5 jälkeen lähdetään Latviaan Riikaan. Ollaan siellä yksi yö, sitten mennään tuonne Gdanskiin sinne Puolaan. Niin. Päivä alkaa tässä. Valoa kansalle. No smoking. Mikä numero se oli? 73084. Oliko se tässä? Oli varmaan. Koko miehistö toivottaa teidät tervetulleiksi Eckerölainen Finlandin matkalla Tallinnaan. Miten tää nyt paperimuka toimii tohon? Kyllä se siitä toimii. Kelavi Senninen, Öskareen Minä lähtin liikkeelle. On vessakin. Ai niin, meillä on vessakin. Tää oli ihan hyvä juttu. Se on nukutaan pippi kaikki vippeli paljon. Tää pommi niin kuvarttia tulee. Yhdessä luusiin. Ei pitää lähteä 2 minuutin päästä. Miten se huomannut? Ai näin. Mitä? Siis toihan raahaa toi toinen vene. Jääkö tänne kirjautua? Toi on se mikä hukkui. Onko? En minä tiedä. Pitää. No mikä tää on? Huvisilmä. Huvisilmä. Korosio. Hana! Täällä on maailman iso hiekka. Kyllä siinä mereen on pissattava. Ah! No terve sitten kisukat. Te hupsukissa. Mitä sä teet sun jalalla? Hyvä. Tää. Eikö toi? Terve sitten kisukat. Ootko te hupsukissa? Juu, käytiin pikku rullailut tossa vetelee. Vähän iltapalaa tässä näin. Joo, ollaan nyt täällä mestassa vaan 1 yö, niin otin tämmösen nopean iltapalan tossa. Otetaan ihan näin testiin tästä näin, että 50 senttiä maksaa per burger. Oli niinku euron tää 2 päkkiä. Heitetään kaikki kastikkeet tuohon, ettei oo sitten kuiva burgeri. Kuumaks meni. Sehän on 5/5. Ei muuttais mitään. Sitten näin tehdään vähän juttuja ja mennään huomenna sitten tonne Puolaan. Lähdetään siinä aamulla taas autoilemaan. Olisiko aika mennä ostaa? Sä valehtelet mulle, niin tee siitä edes luotettava valehtelu. Ai se ihan kummallisesta. Tää joku salmiakki lakritsi. Mikä onkaan? Kan. Älä nyt siihen tuu. No miten niin? Et aina. Älä tänne tuu hei. Meni jo. Joo, Puolassa on eri niinku valuutta, mutta tää oli joku 36 euroa tyyliin, mutta Suomen euroissa on joku 10. Ihan halvat setit on täällä. Pikku hässäkkääkin kävi, mutta nyt saatiin rullata ainakin.
Sitten karhu tulee syömään ja vedyttää meidän sinappuja. Oho. Toi ei Poju! tule pois. Niin. Nyt on melkomoinen tilanne. Toi ei oo tulossa tuolta pois tuolla. Se oli sama kysymys, mutta eri muodossa. Ja tuli videolle! Joo, on buffihevonen. No se on se sairaus, mikä... Toisaalta sitä tulee oikeeseen elämään, kun sä muokkaat sillä sun Niin. Ei, mutta pystyy vähän huijaamaan ihmisiä. Ei oo muuten huppua enää. Tää on kivan näköinen kaupunki, pakko sanoa. What on palm? Pitäisikö meidän käydä heittää tuonne vähän kauemmas auto? Joo, tässä parkkipaikkaa yritetään löytää. Tuo on hullu talo, mennäkö tonne exploraamaan? Mä vähän tonne. Ei ihan vitus toi maksetaan. Varmaan vaan siellä parkkipate-sovelluksessa. Auto takaa sitten. Ja nenä edestä. Tässä on nätti puu, tossa varmaan elää apinoita. Tässä on joku ihan älytön arvotus, miten me löydetään toi avain. Pikku säädöt, mutta kyllä me kohta päästään tonne. Mut siis tää ainakin luuli itse, että tää olisi joku kyläpahanen, mutta tää on joku maailman rikkain kaupunki. Mitä päästään sinne asuntoon, niin se tyyppi on, se myyjä on siellä vihreä puku päällä ja joku keppi kädessä. Hullut talot, lentokoneita menee. Ja täällä on jotain ihmeen rikkaiden veneitäkin tuolla ihan sairaan. Ihan kunnon paatteja. Katsotaan mitä tästäkin tulee. Siellä tanssitaan sitten. Tuplaturistilta. Mua ei kiinnosta. Muuti vuottaa ilon irti kaikesta. Nonni. Katsotaan millä kämppä näyttää. Tässä on tuo huone. No, tää on iso, tää on niin iso kämppä. Vähän liian epäfiksu. Lidli on lähellä, käydään sieltä hakee vähän perusjuttuja. Mad Sketch-tunneli tässä näin. Ei, mutta onko hyvä selvitys tänne, että joku raisi? Aloit kakkaamaan. Hullu. Joo, kauppa maksoi 13,50. Nää on ihan vammaisia nää Lidli. Ainakin nyt Lidlin, siis tommoset itsepalvelukassit. Se koko ajan pyytää niinku assistentin sinne ja... Kauheita säätöä, mut siis 13,50 maksoi tommonen siellä niinku leipää ja tommosia perusjuttuja, ei mitään ihmeellistä, mutta aika halpa silti. Katsotaan mitä huomennakin safkataan sitten aamun jälkeen. Tällä näyttää vaan olevan jotain hienostoravintoloita, mutta katsotaan tehdäänkö kotona safkaa vai mennäänkö johonkin syömään. Mutta... Tuo hullun näkymä tosta kirkosta, on small Ben tossa noin. Medium Ben. Hyvän näköinen. Se menee nukkumaan, jos sä pysy hereillä. Älä on meille vihainen. Kuvaat mua. Tuo sä teet. Se kamera pois. Se ei ole espanjalainen. Potkulautoja tuolla merenpohjassa. Tässä on tämmönen kaunis puisto tässä näin. Varmaan syömään tässä Domino's pizzaa vois mennä vaikka. Nyt löytyi tämmönen tosi hyvä ilmansuoja. Tulee ihan tänne maahan asti nää okset. Katsotaan millaista materiaalia, okei. On jämäkkää. Tonne kun vois kiivetä, niin olisi muuten hienoa. Nyt on hienoa. Mikä kuva? Nyt on jonkun tärkein ihmisen talo, kun täällähän on vallihauta ja krokotiileja, ettei pääse tonne taloon, niin varmaankin ehkä presidentti.
asuu täällä. Kauppakeskus taitaa olla ylätty. Tänne pääsee sisälle, mutta ei mikään oo auki. En tiedä missä Domino's Pizza on. Syödään jotain muuta, jos se on auki. Joo, tuli ihan pikkupaikka, ei sä pystynyt syömään paikan päällä. Niin mennään toiseen Domino's Pizzaan, otetaan skuutit tästä matkaa, niin päästään joskus edes perille. Ollaan kävelty varmaan joku 10 kilsaa. Ajelulla tässä. Oikealle. Siellä se on. Päästiin perille. Nyt aika hullu metsäpaikka. Tämmönen Domino's Pizza etsitään. Mä en tiedä, noin jää jotain kuhnailemaan tonne. En tiedä, ollaanko väärällä reitillä, mutta joo. Yritetään etsiä pizzapaikkaa. Joo, Tomasseta sai bännit, se fillari kulkee vaan 10. Oo, se oli kiinni. KFC löytyy läheltä, mennään sinne. Tämmönen kiva naapurusto taas. Syötiin vähän KFCtä ja lähdetään varmaan kotiin tästä ruokalevolle. Kattellaan, jos vielä jotain tekis tänään. Enduroa kun tulee tänne vähän matkaa, niin semmoset. Golfi se vain oli. Toi on pelottava. Se on niin hurjan matalalla. Seuraava semmonen punainen risteyksessä, niin mennään vasemmalle. Siinä on nahkapäitä. Älä syö nää ikinä banaania, älä tuu varsinkaan siihen syömään sitä banaania. Kuis panee? Mä kohta panen sua! Me puhutaan armeijassa. Meidän auto on täällä. Jotain tuossa lasissa nyt on. Onko se mainos vai sakko? Ihan sakko taitaa olla. No ihan niinku Pirkkalassa. Heti kyttäämässä. 300 slotia. Aika paljon. Niin onkin. Mitä se tekee? 70. 75. Voi ei chatti. Alfred Jikvakissa, niin siinä on ihan hullut aatureferenssit. Korppi siis, se ei ollut korppi edes. Se maalasi sen nenän mustaksi. Se oli oikeesti joku toinen lintu. Nokkasi on muuttunut keltaiseksi. Mikä kumma? Voi ei! Ihan musta. Hiiskatin ankka! Alfred kertoo sen varmasti kaikille. Sitten se feikkasi ja sitten ajoi puhtaan rodun asiaa. Vaikka itekään ei ollut sitä rotua. Ei Hitlerikään ei itse ollut edes puhdasta rotua. No siitä chatille aasinsiltana mennään vähän keskitysleirille tänään. Hankkeekin hammastajan 2 kertaa hajan alla. Ennen kuin laittoi hammaskahnan ja hiljaa kun oli laittanut hammaskahnan. Tänään on hieno päivä. Aurinko paistaa vähän, taas on kylmä tuuli, mutta ei anneta se häiritä. Puutivuu rokkaa aina, kelistä riippumatta. Joo, siellä nyt ei hirveemmin vissiin saanut kuvata. Kyllä parit klipit otin, mutta ihan hieno sillä paikka ja ois tuolla saanut jonkun ohjatun kierroksenkin. Ois kenties saanut vähän enemmän irti, mutta ihan ilmaiseksi tosiaan. Ihan ilmanen tälle. Paitsi parkki maksaa, mutta ihan hyvä tommonen historiallinen kokemus. Mennään huomenna tonne maailman isoimpaan linnaan. Oliko se varmasti maailman isoin linna? No joo. Täällä sitä ollaan. Täällä menee jotain junaraidetta, mitä ne on jo joskus niitä ukkoja sinne kuljetettu. Ja sitten samoja rakennuksia, jotkut oli uusia, jotkut oli niitä vanhoja. Niin vaikka jotain
muitakin mitä siellä oli, niin ne on niinku ollut sieltä asti siellä, niin on sekin aika hullua, että tälleen nykypäivänä saa niinku nähdä niitä samoja juttuja, mut joo. Se ei taida olla pääsisäänkäynti. Joo, ei tääkin on tämmönen skämmipizzapaikka, mut joo, katsotaan otanko tosta vai mennäänkö johonkin muualle. Siis nyt löytyi niinku vitsi 4. Domino's pizza ja tääkin on saana kiinni. Ja täälläkin lukee noi aukioloajat. Joo. Siinä se nyt. No niin, nyt päästiin Domino's pizzaan, mutta otettiin 3 niinku isointa pizzaa. Sen piti maksaa, mä katsottiin, että se maksaa 60 yksi pizza. Tätä jotain rahaa. Sitten me otettiin 2 tommoista Pepsiä. 160, joka on 40. Ja katsotaan mitä saadaan, mutta kyllä tää kuitti nyt näyttää siltä, että se meni ihan oikein, mutta miten halpaa. On erinäköistä kuin ainakaan Espanjassa, mutta näyttää ihan hyvältä ja oli halpaa, niin jes. Hyvä, että otettiin 3 pizzaa. No niin, eli lähdetään kauhukellariin. Hei, onks tää, ootteko te auki? Tää on imo pelo. Siinä oli kamerassa. Siinä oli kamerat siinä. Hello. Mr. Olympia. Olympus. Mikä vittu tää jää? Oh my god. Euroho. Onks tää maailman pisin mies? 1. Katso sen jalkoja. Tää ei oo. Miksi se seisoo tälleen? No. Toi on lyhin toi nainen. Aha, tuu. Ai no mikäs tää? Nice to meet you, ei tuu. Onko aika söpö? Ui toi tappaa mut kohta. Shrek on ihan vitun halattavan näköinen muuten nyt kun kattoo. Niin onkin, miten? Tosi söpö buildi. Kattokaa Pinokkio. Kertokaa joku vaan lähe. He's right behind me, Siis tää on niinku joku, täällä on vaan näitä nukkeja. Mä en tiedä kuuluuks meidän tulla tänne, mutta nyt alkaa tää niinku tää. Nyt tuolla meni vähän, mua pelottaa jo tuolla. Mua alkaa vähän pelottaa, juu. Niin, kato nytte. Oho. Eikö no niin? Se sylkee oikeesti. Niin. Motherfucker! So you're not a spitter. So you're not a spitter. So you're not a spitter? Yes or no? We'll leave it a mystery. Mitä? Sä et oo kumpaani. Pelottavaa. Sä näet tää on. Kuka se on? Milloin täällä tulee kaukukapinen mestari? Sodanajan museo kutsuu. Me kohta ammutaan sua Sodanajan tankille. Surkee huono. Joo, Linnaan mennään huomenna. Sodanajan museo on tänään tiistaisin ilmanen. Mennään katteleen millaista juttua siellä on. Sanoivat, että saattaa olla jonoa, kun se on ilmanen, mutta en usko, että on hirveästi jonoa. Ja Puutevuu on säästeliäs, niin mennään ihan tänä ilmaiskertana sitten katsomaan. Sinne pitäisi päästä, mutta tossa on silta. Tollain. Nyt odotellaan ja katsotaan. Nyt Puutivuu pistää shokki. Tomahawkit otetaan sieltä. No niin, chatti, nyt sitten safkataan.
eihän siinä kauaa mennyt, niin Tomahawkki uppos helposti. Se on about 40 per pää. Olihan se pakko testata tommonen kunnon mörssäripihvi, niin tässä näin syödään ja tehdään ehkä jotain vielä tänään. Sieltä tuli vähän sakes juomia. Sakes ja Apple pientä. Vedellään noin ja maksetaan joku 700 euron lasku tässä ja se on joku 700 zlotia toi lasku, eli 50 € lasku. niin. Enemmän. 200 melkein. Lähdetään tuonne meren rannalle tästä nyt extemporeen tommonen ilta-aktiviteetti tähän. Joku tässä paikassa on kyllä vähän niinku ifi, mutta juu. Eikä siinä nyt rannassa mitään ihmeellistä voi olla, ihan vaan ranta, missä voi uida ja mennä veneellä. On täällä ihan muitakin ihmisiä, mutta tuo tehdas on ihan nätin näköinen täällä. Meitsi tänään kyllä korkkas nää lämpimät vaatteet, että teepaita, huppari ja sit tämmönen välikausitakki. On kyllä ihan vitsin kylmä. Tänään päivällä oli lämmin. Jossain vertavaa. Miten noista oikein kuljetetaan? Muutamat kontit siellä. Eikö ne kaikki? Kyllä se oli chatti tänäänkin hyvä päivä, kun et olit tommosessa kylmässä ja märässä ja pimeässä vedessä uida. Oikein kylmät väreet tulee, kun kelakkaan ois vaan joku tilanne, että on pakko mennä tonne, niin kyllä siinä puntit tutisee sitten kovemmallakin äijällä. Ollaan kiitollisia siitä, mitä saadaan tehdä ja mitä ei tarvitse tehdä ja näin päin pois. Että muistakaa sekin homma. Just tällä hetkellä se elämä voisi olla niin paljon huonompaa niin kuin tiiäksä, tällä sekunnilla tai sitten tällä viikolla tai tällä vuodella. Ihan näin jos miettii, niin pyritään aina tekemään omasta elämästä parempaa. Ja mennään eteenpäin ja muistetaan se, että se voisi olla paljon huonompaa. Näytti tyhmältä. Juupa VS Pro. VS Hacker. Mitä sanotte, jos tulee Klovnin auton eteen? Se sanoo, että aja täältä. Sanokaa, kun juttua mitä teette. Kaksi juttua mitä teette täällä. Everything. Vitsin perunat. Se tulee kun katot perunoita. I know I could get a laugh out of you. He just likes it so much. Onpa iso pippeli. Sellainen paksu. Should we connect our beds? I know it would bring us together. Yeah. That is just what our relationship is. Miksi Ami nuolostuttaa niin paljon meidän parisuhde? Oh, he's just shy. Se on mennyt yrittäjä 3 päivää sitten. Oh, it's been a long time. More than I can remember. GN vaan chatti. Tuo on liian iso ton sänkyyn. Sillä kotona. Tässä huoneessa on jostain syystä hiirisimökin tuoksu. Oikein suomimaisemat tulee mieleen. Pyssyjä. Lisää pyssyjä. Ei niin. Mitä? Mikä toi jos? Mikä? Miksi se näyttää tuolta? Ai 20 metriä, toi on vähän enemmän kuin 20 metriä. Fiistiä. Mä halusin vaihtaa sen.
Hieno mesta kyllä. No tullaanpa yöllä tänne ja kiivetään tonne. No niin, kukaan ei huomaa mitään. Mä luulen, että olisi vaikea syödä. Tää on semmonen lötkö, mutta ei ole lötkö. Tää on tämmönen rapsakka tuo juttu, niin sitä on helppo syödä. Kyllä mulla on parempi setti kuin jätkillä tässä. Hyvä. Kyllä se uppos. Tekee kyllä tiukkaa, juu. Oli kyllä 5/5 kepu. Sun pitää nyt lähteä, Sukka. Sukka, mulla on harvaasti mietitty, sun pitää lähteä. Mä heräsin tänään aamulla ja sit tulla sulla sakkaamaan mua jalkaa kouluun. Minkälaisia tunteita me herätti sinussa? Eikö se huonoja tunteita? Kenties vihaa? Ole vittu hiljaa. Joo, lähdetään sinne sakkaan ostaa vähän maitoa. Mä en jaksanut näitä muita odotella, kun haluan muroja syödä. Täällähän sataa näköjään. Mennään vähän shoppaileen tässä näin ja katsotaan mitä nyt keksitään. Mitä toi kauppakeskus on noin täynnä torstaina keskipäivällä? Kertokaa. Kerro kuvasti. Joo, oltiin vähän shoppailemassa. Eima ja Tomas sieltä meni samaan paikkaan, missä vedettiin noin tomahawkit. Jotain pihviä ne meni sinne veteen. Tultiin sitten Piitin kanssa tämmöseen aasialaiseen. Mä nyt tuhosin jo. Tommonen. Ihan hyvä. Paljon sulla maksoi? Paljon? Mulla 40. No joo. No vitsin makureet vastaan saippua. No joo, mulla maksoi 10 ja Piitillä sitten joku lähemmäksi 15 €. Ihan hyvä setti, päästiin halvalla. No, jos me oltais menty sinne Billusiin, niin Billus! Halvin, mitä sieltä nyt saa. Olisi jotain burgereita, en tiedä, olisiko ne ollut halvempia, mutta grillistä niin kuin halvi oli ripsit ja ne oli 80. Eli joku parikymppiä euroissa. Ja tää oli 10. Ja no mä en tiedä, siis mulla oli vesipullo taskussa, se ei kysynyt multa juomaa ja Piitiltä kysyi, niin Piitiltä tuli vähän lisähintaa tosta juomasta. Se oli niin paljon. Vähän hyvät näkymät tästä vaan. Ja siellä on hupsupoju. Siellä ne on, hei! Tuossa käveli hirveä ihmisporukka ihan rauhallisesti kaljat kädessä. Ehkä ne heitti jonkun räjähteen. Varmaan. Ei tuolla kyllä mikään palat tai mitään. Joo, se on perjantai, vikapäivä. Täällä Gdanskissa mennään niinku huomenna vielä tonne Riikaan. Samalla lailla kun silloin kun tultiin, niin ollaan Riikassa yksi yö. Johonkin museoon ehkä mennään. Mikä toi niinku? No siltikin. Juu, tää on joku tämmönen ihme mesta. Ja ihan alla. Tässä. Onko tää ikiliikkuja? Tiedättekö minkä värissä oli? Vissi. Oliko se vaan kokonaan äkyäs? Sorry, please take off your shoes. Oh, right. Chatti näkee. Mennään äsken siihen, missä sä olit. Mitä? Tää on loputon. Mikä? Miten niin mikä? Mietipä sitä. Mä en näe mitään loputonta. Katopa ylös tai alas. What? Mitä tää on pitsin trippaava että? What? What? Täällä silmät kiinni, kato tää.
Viimeksi oli King Kebab, nyt on Kebab King. Ollaan vähän katteltu tätä aika pitkään tässä. Tää on tässä ihan lähellä. 10 kevuja juoma. Tämmöset saatiin. Miltä maistuu? Ihan hullun tulinen kastike. Mutta hyvää. Ei se nyt niin iso ollut, mutta ihan hyvä. Maku oli hyvä. Vika ilta. Tultiinhan me nyt vielä Pasibussiin. Jos tässä on tämmönen video. Tämmöset pursit saatiin, on hyvä. Tää oli 7 €. Mistä tiedät, että sä on maistanut sitä? Se on hyvä, mä tiedän sen. One more kadulla kävely. Hyvä, että on semmonen hidas loman loppu, kun mennään tonne Riikaan vielä 9 ja sitten vasta kokonaan kotiin. Iski kovan vesisateen tähän päivän loppuun. En tiedä sataako huomenna aamulla, ei se nyt haittaa jos sataa. Viimeistä kertaa nyt kämpille sisään. Joo, lähdetään Piitin kanssa kaupustelemaan. En tiedä missä kauppa löytyy, mutta varmaan jostain. Vähän ostetaan jotain sinne. Kyllä tää paikka on lupaava, että varmaan saadaan hyvät viimoset unet täällä näin. Näin. Syvaa. Mä en ymmärrä. Pitäisikö me sammuttaa valot tästä? Tän huonomman. No niin. Tunnelmat kohdallaan. Puutti vuotti taas hytin. Captain Danbury and his crew welcome you aboard MS Finlandia. Our estimated time of arrival in Helsinki will be at 9 p.m. All our restaurants and shops are now open. Please note that due to safety reasons, stay on Cardiff, voyage is not allowed. Tai käyttää matkatavarasäilytystiloja kannella 6 ja 7. Valvomatta jätetyksi. Ja matkustajille. Information. On signal. Life jackets for all passengers can be found at the end. Tuomas paukuttaa palleja. Pete on Pete. Ihan järkyttävän läski. Vähän timelapsea siinä. Siellä. Mä en näe sitä. Tuo nyt vaan valitettavasti on niin pelottava. Nee. Hyi, että mikä muutti. No niin! No niin, se oli siinä. Piitti ja Tomas sitä lähti jo. Meitsin pitää vielä hakea Toyotan avain. Paskaakos tässä? Siinä se sitten oli. Siinä oli se reissu ja katsotas, ei oo lähtenytkään vielä. Sano viimeiset sanat. Viimeiset sanat on, että onneksi matsa käynnistyi. Eipä muuta sanottavaa.
ole. Rullaa sitä ikkuna ylös. Okei, tässä on tummennus